Loppui postin lakko, alkoi olla pakko lehdet saada laatikoihin, kirjeet, kortit, lokeroihin. Sitten oli pakko lopettaa postin lakko. Henkilöstö halpuutettiin, toiseen liittoon pakotettiin. Tiistaileikkut nurmen jäivät talven tulleen. Haistui postin hohto, vaihtui suurin johto, hommat oli saatu pieleen. Alkoi tulla lähtö mieleen, vapaa taikka pakko, sellainen oli lakko, vapaa taikka pakko, sellainen oli lakko, vapaa taikka pakko. Sellainen oli lakko.